Tänään aiheena on arkipäivää. Arkipäivä. Eli mihin aikaan sinä heräsit tänään? Kumpi tahansa saa vastata. Mihin aikaan? Minä haluaisin vastata. Yleensä minä heräsin 7 aamulla. Joo. Entäs Irina? Tänään minä heräsin kello 2. Joo. No onko toi normaali aika? Mihin aikaan sinä normaalisti heräät? Kello 6. Minä en herää aikaisin. Minä en herää aikaisin. Joo. Entäs Olka, heräätkö sä yleensä aikaisin? Mihin aikaan sä normaalisti heräät? Minä herään aikaisin. Joo. Entäs viikonloppuna? Herätkö aikaisin vai myöhään? Viikonloppuna minä herään kello on 9 yleensä. Joo. 9. Joo, eli hieman myöhemmin. Joo. Joo. Entä mihin aikaan nouset ylös? Minä nousen ylös heti, kun minä kerran ehkä 5 minuuttia sitten. Joo. Myöhemmin. Eli sä et torkuta. Torku taka, mitä se tarkoittaa? Snooze button, se että laittaa herätyksen myöhemmäksi vielä. Myöhästyttää herätystä. Entäs Irina, torkutatko? Joskus joo. Joo. Joo, minäkin joskus, jos olen todella väsynyt. Joo, joo. Entä syötkö tavallisesti aamupalaa? Joo, minä syön tavallisesti aamupala, ja yleensä se on minun lounas. Syöt myös lounasta? Joo. Joo. No mitä syöt aamupalalla? Tänään minä syön lihapulaa ja makaronilaatikkoa. Lihapullia? Joo, ja makaronilaatikkoa. Joo. Elikkä se olisi... Oho. Yleensä syön aamupalaksi lounasruokaa. Joo. Entäs Olka?
Mitä sä syöt aamupalaksi? Minä syön puura ja kananmuna ja leipä juustan kanssa. Joo, siinä on monta ruokaa. Joo, yleensä minä syön aamupala paljon ruokaa. Joo, silloin jaksaa paremmin. Joo. Entä syötkö perheen kanssa? Joo, minä syön perheen kanssani. Joo. Entäs Irina, syötkö perheen kanssa? Joo, syön perheen kanssa, jos minun miehini on kotona. Joo. Entä luetko aamupalapöydässä jotakin? Ei, me yleensä katsomme sarja Office, toimisto. Joo, katsomme sarjaa. Joo. Joo. Nyt me katsomme sarjaa. Sen nimi on toimisto, Office. Joo. Entäs Olka? Luetko sä aamupalapöydässä? Minä en lue aamupalapöydässä, koska yleensä minulla ei ole aika. Joo. Yleensä minulla on kiire. Joo. No silloin ei kerkeä kyllä lukemaan. Anteeksi. Joo. No Irina, onko sinulla lapsia? Ei. Meillä ei ole lapsia. Entä Olka? Joo, minulla on 2 lasta. Okei. Vietkö heidät aamulla päiväkotiin tai kouluun? Minä vien heidät kouluun. Joo. Lapset lapset menevät koulusta itse. mutta koulun tulevat da koulusta itse, mutta menevät koulun minun kanssa. Joo. Joo, tosi hyvin selitetty. Tulevat koulusta itse, mutta menevät kouluun minun kanssani. No menettekö te jalkaisin vai bussilla vai? Niin millä lapset menevät kouluun? Minä voin vastata. Joo. Okei. Lapset voivat
mennä koulun pyörällä. Joo. Taksilla ja autolla ja bussilla. Joo. Monta vaihtoehtoa. Joo. No Irina, menetkö sinä töihin tai kouluun? Ei. Nyt minä olen työtön. Joo. Entä Olka? Minä olen töissä, mutta minä en mene töihin, koska minä työskentelen kotona. Joo. No, mihin moneltako työsi alkavat? Minun päivä alkavat. Minun työt. Työpäivä. Minun työpäivä alkaa noin 10. Joo. Entäs mihin aikaan pääset töistä? Yleensä 5 tai 6. Joo. Entä Irina, onko sinun kumppani töissä tai koulussa? Joo, minun miehini on töissä. Joo. No mihin aikaan hän menee töihin? Hänellä on vuorotyö. Vuorotyö. Eli hän se vaihtelee. Joo. Hänellä yötyö ja päivätyö. Yövuoro. Joo. Yövuoro ja päivävuoro. Joo. Kyllä. No, mihin aikaan ne ovat? Jos yövuoro, niin monelta yövuoro alkaa. Jos yövuoro, hän menee töihin kello 7 illalla. Ja jos päivävuoro, hän menee töihin kello 7, mutta aamulla. Entä monelta hän pääsee? Noin 12 tuntia. Työt kestävät noin 12 tuntia. Joo. Pitkä työpäivä. Joo. Joo. No. Kuka tekee perheen ruokaostokset? Me teemme uudessa, jos minun mieheni on vapaa päivä tai minä teen yksin. Koska on vapaa päivä tai... Entä Olka? Me teemme ruokaa. Ostokset yhdessä, mutta joskus minä menen kaupan yksi. Joo. Entä? Menettekö autolla vai kävellen? Minä kävellen kaupan, koska kauppa on kotin lähellä.
Joo. Niin minäkin. Joo. No kuinka usein käytte kaupassa? Melkein joka päivä. Joo, melkein joka päivä. Se on kyllä todella usein. Joo, minä käyn joka päivä tai päivä kauan. Päivä, yksi päivä minä menen, toista ja toista päivä uudestaan menen. Eli ihan joka päivä. Joo, joo. Ihan joka päivä. Joo. No kenen kanssa käyt kaupassa? Minä käyn miehen kanssa. Joo. Entäs Irina? Niin, minä käyn myös miehen kanssa. Joo. Olko sinä, et käy lasten kanssa? Yleensä minä en käy lasten kanssa, koska ei pidä paljon muista noise English sana noise paljon älä paljon ääni. Joo. Äänistä. Okei. Sinä et pidä vai lapset eivät pidä? Minä en pidä. Joo, minä en pidä paljon äänistä. Joo, minun lapset voivat mennä kaupan itse. Joo. He ovat tarpeeksi vanhoja. Joo, joo. No, joo. Joo. Entä kuka teidän perheessä laittaa ruokaa? Jos vaikka Irina sinä aloitat, kuka teillä laittaa ruokaa? Yleensä minä teen perheessä ruokaa, mutta minun mihin teet sitä paremmin. Joo. Entä Olka? Aamulla minä laitan ruokaa, mutta illalla miehini laittaa ruokaa yleensä. Joo. Noin. Ja kuinka usein? Minä laitan ruokaa yleensä kaksi kertaa päivässä. Joo. Tai yksi kerta yhden. Joo. 1-2 kertaa päivässä. Mm. Entäs Irina? Joka päivä. Minä laitan ruokaa joka päivä. Joo. Ja joskus minä voin tehdä paistupannut, juosta kakkut. Joo. Niin se sitten on useampana päivänä. Joo. No mihin aikaan syötte iltaruokaa, illallista tai päivällistä? Me syömme iltaruokaa noin kello 9.
Joo. Entäs Olka? Me syömme iltaruokaa seitsemältä yleensä. Joo. Sitten mitä kotitöitä teet? Minä teen pestä lattialla. Minä ehkä minä pesen lattian. Lattian, aha. Ja ja joo. imuroin ja pesen vaatteet pesukoneella. Pesukoneessa. Kyllä. Pesukoneessa. Okei. Entä kuinka usein? Ehkä yksin viikossa. Yksi kerta viikossa. Kerran. Joo. Entäs Irina? Minä pesen lattiat myös, pesen vaatet. Minun miehini tykkää imuroida. Joo. Myös joskus minä, joskus minun mieheni, me pesemme astioita. Joo, tiskaamme. Joo. Joo. Kumpa joku imuroisi täälläkin, joku muu kuin minä? Mitä? Et kumpa minunkin luonani joku muu imuroisi? Ei tarvitsisi. Eli kuka tekee kotityöt sinun kotonasi, niin te teette aika paljon puoliksi. Mitä tein ja mitä minun mihin ja mitä? En ymmärrä. Niin kuka tekee kotityöt sinun kotonasi, niin jos sinä ja sinun miehesi teette yhdessä, niin tehdään puoliksi. Teet puolet kotitöistä. Ei kukaan. Joo. Joo. No Irina, kuka tekee kotityöt sinun kotonasi? Minä ja minun mieheni. Joo, minä ja minun mieheni. Yes. Eli te teette kotityöt yhdessä. Joo. Puoliksi. Joo. Joo. No, nyt. Kiitos. Joo, ei se haittaa. Se on täysin okei. Okay. Nyt tuli selitettyä. No, harrastuksia. Mitä harrastuksia teidän perheessä on ja kuinka usein harrastetaan? Talvella me harrastamme luistelemista. Meillä on oma kengät. Kenttä? Ei kenttä, luistimet. Joo. Ja me yritämme melkein joka vapaa päivä
mennä, en muista, jäähallissa, jäähalliin. Mm. Joo. Entäs Olka? Talvilla me harrastamme laskettelemista ja hiihtämistä. Ja keväällä ja kesällä me harrastamme pyöräilemistä ja kävelemistä. Joo. Paljon liikuntaa. Joo. No, entä mitä te tykkäätte tehdä illalla? Miten te rentoudutte? Illalla minä tykkään lukemista. Joo. Lukea ja minä tykkään jutella perheeni kanssa. Joo. Entäs Irina? Minä tykkään pommella ja kävellä mieheni kanssa. Joo. Eli käydä kävelyllä. Joo. En tiedä. Kuinka usein tapaat kavereita ja missä tapaat heitä? Harvoin. Harvoin. Entä Olka? Minä tapaan minun kaveri usein, koska minun kaveri asuu kodin lähellä. Joo. Entä käykö teillä usein vieraita? Irina, käykö teillä usein vieraita? Ei, me käymme vieraita pari kertaa vuodessa. Me yleensä menemme kylään muuhun kaupunkiin. Koska siellä asuvat meillä vanhemmat. Joo. Joo. Ja. Entäs Olka? Käykö teillä usein vieraita? Usein, koska lasten kaverit. Joo. Käyvät kylän usein. Joo. Joo. Jos on lapsia, niin varmasti käy usein vieraita. Joo, joo. Pari kertaa viikossa. Elikkä entä tuleeko... Menevätkö lapset käymään? Käyvätkö lapset usein kylässä tai kaverin luona? Lapset usein kylässä. Joo. Ja Irina kertoikin, että te käytte pari kertaa vuodessa.
Sitten, mihin aikaan laitat lapset nukkumaan? Minun lapset menevät nukkumaan 10:ltä. Yleensä minä menen nukkumaan myös 10:ltä, mutta minä luen ensin ja sitten nukkumaan. Joo. No Irina, mihin aikaan sinä menet nukkumaan? En tiedä varmasti. Suunnilleen. Noin kello 12. Joo. Okei. Okay. Se voi vähän varmaan vaihdella. Ja siinä oli tämän päivän tunti. Tuleekohan? Ei ole muita dioja. Kiitos paljon. Kiitos ihan paljon. Osallistuitte todella hyvin. Oli tosi mukavaa. Kiitos. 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 Thank you.